tunteiden päivä. Haluan, että tämän videon näkisi niin lapsesta kuin aikuisiin ihmisiin. Mä yritän selittää tämän videon niin, että myös lapset ymmärtää, koska tämä asia, josta mä tulen puhumaan, eli tunteet, se koskettaa aikuisia eri tasolla kuin lapsia. Ensin, mitä tunteet ovat? Tunteet ovat energiaa. Tunteet syntyvät meidän päässä. Ja silloin kun tunne tuntuu eri puolilla kehoa, silloin on jo tunteen tulkinta, tunteen herättämisen ajatusketju on jo tapahtunut sisällä. Se, miten ne ketjut sinne muodostuu sinne omaan alitajuntaan, meidän alitajunta on täällä takaraivossa tai täällä pään takaosassa. Alitajunta on sellainen, joka varastoi koko elämänsä aikana materiaalia, se on kuin videonauha, joka sisältää ihan syntymästä ihan siihen asti, missä sä nyt oot. Ja siellä on jo aiemmat tunnekokemukset ovat varastoituneet alitajuntaan. Jolloin jos tunteet kun tulevat niin nopeasti, niin se ei ole tietoista toimintaa. Se on aiemmin lapsuudesta opittu malli. Mallista pystyy oppimaan pois, mikäli tiedostaa tunteisiin johtuvat ajatusketjut. Itse tunteeseen ei pysty vaikuttamaan. Se tulee ja menee. Mutta siihen ajatusketjuun pääsee kiinni tiedostamalla. Ja tunteiden heräämiseen vaikuttaa myös tosi paljon, minkälainen mielentila meillä on. Et jos me ollaan tosi stressaantuneita, meillä erittyy hormoni, kortisoli. Kortisoli tekee sen, että me tulkitaan maailmaa sen lasien läpi. Se ikään kuin laittaa meille kortisolilasit päälle. Me tulkitaan maailmaa sen hormoni mielen tilan läpi. Yhtä lailla, jos sä koet ensin stressaantuneesi tai olet stressaantunut ja sitten yhtäkkiä mielentila nouseekin, silloin erittyy mahdollisesti dopamiinia, jos on läheisyydestä kyse, oksitosiinia, serotoniinia. Me tulkitaan sama tilanne täysin eri tavalla. Se on kuin verhon laittaisi niiden välille. Se on ensinnäkin. Mielentila vaikuttaa tunteisiin. Se, että lapsi harjoittelee tunteiden ilmaisemista, tunteiden kokemista turvallisen aikuisen läsnä ollessa. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa käytännössä sitä, että aikuinen vastaanottaa lapsen tunteet. Se saattaa olla vaikka turhautuneisuus tai ärsytys, jotka on sellaisia vähemmän tunteita, joista haluaisi päästä eroon. Koska mielihyvät tunteet, ilo, nauru, nehän on kiva jakaa. Me ei huomata sitä, että kun ikävä tunne siirtyy, niin meille tulee, jos me emme hyväksy omia tunteita, jos emme ole koskaan saaneet tunteisiin ikään kuin koulutusta, niin meillä ei ole koskaan kehittynyt taitoa hyväksyä omia tunteita, tulkita niitä. Saatikka tietää, mitä niille pitää tehdä, koska tunne parhaimmillaan on vain muutaman sekunnin kestävä. Ikävät tunteet ovat ikäviä kestettäessä, mutta nekin eivät ole ikuisia. Mutta me herkästi siirretään ikävät tunteet takaisin lapselle, mikä ei ole täysin kypsän aikuisen tarkoitus. Kypsän aikuisen tarkoitus on havaita lapsen ärsytystunne
ja kääntää se lapselle. Mahdollisesti auttaa lasta tuntemaan tämä tunne. Silloin lapselle muodostuu tunnetaito. Mutta jos me siirretään, viskotaan tunteita toinen toisillemme yhtään ymmärtämättä, yhtään pysähtymättä, niin tunteet johtaa sitten toimintaan. Ja toiminta voi olla mukavissa tunteissa, se on mukavaa, vähemmän mukavissa tunteissa se ei ole mukavaa välttämättä. Silloin me saatetaan aiheuttaa fyysistä vahinkoa tai henkistä vahinkoa toiselle ihmiselle. Ja se ei ole ok, se ei ole hyväksyttyä. Se on, jos sitä tekee aikuinen, se on epäkypsä aikuinen. Ihan oikeasti. Jos sitä tekee lapsi, niin aikuisen tehtävä on opastaa, miten tunne otetaan vastaan. Miten sitä käsitellään. Aikuisen pitää kasvaa kypsäksi. Lapsi kasvaa kyllä aikanaan. Lapsen tarkoitus on harjoitella, kerätä kokemuksia turvallisen tunnekäsittelyn kautta. Se, miksi mä halusin kuvata tämän videon, koska mä haluan jonkunmoisen jalansijan siihen, että jos tää jonkun ihmisen herättää ajattelemaan asiaa. Koska koulukiusaaminen, mitä tulee aika useasti lehdessä luettua, niin se on todella surullista. Ja se kertoo siitä, että meillä ei ole kypsiä aikuisia. Ihan kerta kaikkiaan. Emme voi syyttää teini-ikäisiä, me emme voi syyttää lapsia, että ne harjoittelee tunteiden ilmaisemista. Mutta meidän pitää katsoa aikuisia. Ja aikuisen pitää kurkata omaan sisimpään. Mikäli ei ole omassa lapsuudessa saanut tunnekokemuksia, turvallisia tunnekokemuksia, ne on opeteltavissa. Mä jätän tämän videon jälkeen yhteystietoni. Mä coachaan tunteiden hyväksymisessä, turvallisessa coachaamisen ilmapiirissä. Tervetuloa coachattavaksi. Kasvetaan kypsiksi aikuisiksi yhdessä.